Touretten syndrooma sanottiin joskus, mutta sanotaanko nykyään oireyhtymä? Mä luulen, molempia varmaan käytetään edelleen. Joo. Kun musta tuntuu, että jossain se lyhennetään niin kuin TS-ksi, mikä on sitten se syndrooma kyllä sitten. Mä en osaa sanoa, mutta oireyhtymä on siis yleensä kuitenkin... Ei se syndrooma oikeastaan käytetä suomeksi ylipäänsä enää kauheasti. Ei, ei niin. Ja sitten onhan, onhan se kuitenkin niin kuin englanninkielellä Touretten syndrooma, että ehkä se siellä... On, mutta sekin, se virallinen nimi on, siis sillä on joku valtavan pitkä se englanninkielinen, se nimi, missä on se Tourette, se on sen koko äijän nimi siinä syndroomassa, se on valtavan pitkä. Oikeesti. Ja Suomessahan se ei edes, siinä nimessä ei edes ole Tourette, vaan se on joku samanaikainen äänellinen ja motorinen monimuotoinen nykimishäiriö, tai Gildellä Touretten oireyhtymä, että niin kuin tämmöiset näppärät nimet, mutta Touretten niin, oireyhtymä usein puhutaan. Tiedätkö sitä historiaa siinä oireyhtymässä? Siis siitä on niin kuin alun perin, on, siis se, että Tourette on se, joka on tehnyt semmoisia merkittäviä papereita siitä. Hän oli, onko se Charcot'n niin kuin oppilas? Että niin tämä tulee niin kuin näistä psykiatrian niin kuin ihan näistä niin kuin isojen tyyppien niin kuin linjoista tavallaan. Joo. Et, hänellä oli siis tämmöisiä tapaustutkimuksia, missä hän sitä raportoi. Hän ei ollut erityisen kiinnostunut, sit se ei ollut se, hän oli hypnoosiasioista kiinnostunut enemmän. Mutta nämä on se, mistä hän on niin kuin nimensä jäänyt sitten. Mutta se on ne nykimishäiriöasiat ollut, että on ollut niitä äänellisiä ja sitten niitä nykimisjuttuja. Mä en muista nyt kunnolla. Siis mä oikeasti luin niin kuin viikon sisään nyt sen koko homman, mutta en mä nyt enää muista. Joo, joo. Mites Mutta on niin kuin silleen aika vanha, niin kuin mistä on tullut, kun monet kuitenkin ne psydiagnoosit on tosi uusia oikeastaan muodoltaan. Tai okei, no Aspergerista voidaan ajatella, että se on ehkä ekat tieteelliset tavalliset niin kuin havainnot. Ilmiöst on ehkä noin 100 vuotta vanhoja, mutta Touretta on kyllä vanhempi. Joo, joo, että se on niin kuin tunnistettu huomattavasti aikaisemmin. Kyllä, ja sitten oikein joitain case-juttuja vielä vanhempia siellä, mutta näin. Joku heti tuli kysymys, että eikö tiksejä ole ilman Tourettiakin esim. Jollakin joku lääke saattaa aiheuttaa niitä? On, todellakin on. Ja se onkin hirmu jotenkin olennainen juttu. Muistan siis, että aika monilla lapsilla on lyhyaikaisesti tiksejä ilman, mitä silleen ne vaan tulee, on jonkun aikaa, ne lähtee pois, eikä siinä ole mitään niin kuin ihmeellistä. Että lyhytaikaisia tämmöisiä tiksijuttuja, jotka kestää vaikka joitain kuukausia, on kyllä. Ja se on parempikin, ettei niiden kanssa mitään, minkä ihmeellisiä ryhdytään. Se Touretten oireyhtymä, se on kysymys siitä, että jos on sattuu olemaan semmoisia monimuotoisia, sekä äänellisiä että motorisia, eli liikkeen se liittyviä niin kuin tiksejä, ja sitten ne on kestänyt yli vuoden, niin sitten puhutaan siitä Touretten oireyhtymästä. Jos me nyt mennään heti tuohon asiaan, sille jotenkin siihen ehkä, että miten se alkaa ja missä iässä ja miten se ehkä todetaan ja... Siis nyt mä sanon heti kaikille katsojille ja sinullekin, että tää on itselle vähän semmoista, niin kuin minä opin tässä varmaan yhtä paljon kuin keskivertokatsoja, että mä oon joskus ajat sitten opiskellut tätä, mutta muisti on aika heikko. Ja sitten... Joo, ja tämä on mullekin semmoinen, että en ole erityisosaaja, mutta olen nyt jonkun verran perehtynyt. Pahoittelut, jos tulee jotakin virheellisesti sanottu, että se on ihan mahdollista, että niinkään. Joo. Eikö Tourette alkaa aika nuorena? Voi alkaa. Joo. Mutta ei tarvi alkaa. Okei. Okay. Sehän on, että niinku, joillakin ne voi olla pieniä, niinku niitä, sekin vähän vaihtaa, että puhutaan tikseistä vai tikeistä, että se tuntuu, että suomen kielessä vähän niinku molemmat siinä pyörii. Joo. Joka tarkoittaa siis, sehän, niinku, se on niinku nykimistä tarkoittava sana oikeastaan. Mutta se voi alkaa siinä 4-6 vuoden iässä, mutta voi alkaa myös myöhemmin. Et yleensä kuitenkin niinku, aika pienillä ja sitten niinku, alakouluikäisenä. Isot kohdat, missä niitä on yleensä enemmän, on just siinä 4 ja 6 välissä. Ja sitten olikohan niin kuin, sit just ennen murrosikää on yleensä sellaiset kohdat, missä niitä on. Mutta monilla ne loppuu siihen murrosikään just myöskin. Että se on semmoinen kohta, että missä ne sitten vaan loppuu. Mutta käytännössä se voi olla tämmöinen hetkellinen juttu nuoruudessa, lapsuudessa. Ja sitten se voi olla, että on vaan näitä tik-oireita tai tiksejä. Sovitaan, että kumpikin käy. Tai sitten voi olla, että ihan tämä täysmittainen tämmöinen oireyhtymä, mutta silti se voi sitten mennä ohi murrosiässä. Tai... Kyllä. Joo. Ja usein ne siis alkaa, se niin kuin alkaa vähitellen, se ei ole silleen, että näin ja sitten kaikki on jotenkin päällä, vaan nyt yleensä alkaa niin kuin kasvoista pienissä nykimisoireissa.
että tota, se voi olla just jotain semmoisia niin kuin silmäjuttuja tai jotakin semmoisia naama jotakin asioita. Yleensä alkaa kasvoista, sitten leviää niin kuin vähitellen niin kuin sit ympäri kehoa, jos on levitäkseen. Ja sitten yleensä niin kuin ne ääneen liittyvät tulee sitten vuosi kaksi myöhemmin. Ai niin kuin tämmöiset, että sanoo jotain, toistelee. Voi olla toistelua, mutta voi olla myöskin sit niin kuin ihan vaikka vaan semmoisia niin kuin ääniä. Että vaan niin kuin tulee joku semmoinen ääni suusta tai rykimistä tai röyhtäilyä tai vähän murahtelua tai haukkumista tai viheltelyä tai muuta. Et, niin kuin se yleensä nekin alkaa niin kuin yksinkertaisista, että tavallaan tosi semmoisista, mikä on helppo nähdä, että se niin kuin joku lihas tekee siellä jotain. Joo. Sitten, mutta jos puhutaan niin kuin touretesta, niin silloin että tarvii olla just monimuotoisia, että ne ei ole mikään yksinkertainen juttu, vaan siinä tapahtuu jotain. Sitten on vaikka voi olla lauseita ja sanoja tai, niin kuin, tai melodioita tai jotakin sen tyyppistä, sit jo, että ne on niin kuin sit enemmän, kun puhutaan niin kuin niistä monimuotoisista. Mutta jos tapahtuu silleen, että ne monimutkaistuu niin kuin vähitellen, että se on se, sillä tavalla niin kuin etenevä. Juu, eli ei ole niin kuin heti, ei tule kaikki, vaan se voi olla vaikka, että aluksi oli ne naaman nykimiset ja silmät, ja sitten hiljalleen pari vuoden päästä voi tulla lauseita ja, tai jotain sanoja. Ja just ne voi, ja sitten just, että kun jos, ne, ja just kun se alkaa, jos mietitään sitä motorista puolta, niin jos se alkaa niin siitä nykimisestä, niin kuin vaikka siitä kasvoista tai leuasta tai jostain, tai sitten se voisi tulla niin kuin ne niskaan, monilla on kuitenkin päänheilautuksia tai tulee sen tyyppisiä. Mm. Mutta sitten on semmoisia, kenellä tulee ihan käsiin, tai niin kuin koko vartaloliikkeitäkin ja isoja juttuja. Joo. Ja se fyysinen voi olla tosi iso. Se voi jo aika rajoittava olla niin kuin periaatteessa elämässä, niin kuin, tai semmoinen häiritsevä. Joo, jos ne on tosi voimakkaita, niin kyllä. Joo. Täällä on hyviä kommentteja jo. Polypallo kysyy, että miten toureten ja OCDn fyysiset pakko-oireet eroavat tai ovat samaa? Ne on erotettavissa, mutta nehän on myöskin, niin kuin, siis tosi, olisiko se melkein puolella ihmisistä, kenellä on tourette, niin on myös OCD. Ja ne on niin kuin pakko-oireen häiriö. Että ne on todella paljon päällekkäisyyttä. Ja niin kuin, siis se on nimenomaan tosi biologista, että pakko-oireista, sille niin kuin vanhemmille syntyy niin kuin keskimääräisesti todennäköisemmin tourette lapsia esimerkiksi. Et niissä on selvä geneettinen linkki. Aha, okei. Oliko se, mulla on sellainen mielikuva, jos myös, että ADHD on niin todella, todella yleinen kombo. On, ADHD on vielä yleisempi. Joo. Niin kuin pakkoireisuus touretten kanssa. Mutta pakkoireisuus on tosi yleistä. Joo. Ja se niin kuin erot siinä on, niin se, että kun puhutaan, no se jäi ehkä tässä sanomaan, että kun puhutaan niin kuin näistä tikseistä, niin siinä on, okei, siinä on se, mikä näkyy ulospäin, se joku nykiminen, se joku ääni, se joku, mitä se sanoo tai mitä siinä niin kuin tapahtuu, mutta sitä ennen on joku, melkein aina, siellä on joku tunne. Mm-hmm. Että on tuntemus, joka vähän niin kuin tarvii, joka niin kuin tulee ennen sitä ja sitten niin kuin se vähän niin kuin pistää sut tekemään sen jonkun jutun, sen tiksin, se tunne. Joo. Ja jos sitä niin kuin ei pysty tekemään, niin se tuntuu niin kuin epämiellyttävältä. Se voi olla paineen tunnetta, se voi olla kutinaa, se voi tuntua kylmältä, kuumalta, se voi olla erilaisia. Mutta on tämmöinen, puhutaan niin kuin sensorinen tik, tarkoittaa sitä, joku juttu, mikä tapahtuu sitä ennen, ennen kuin se tulee ulos. Ja se on tosi keskeinen juttu siinä, että onko se niin kuin tourettea vai ei. Koska sitten jos puhutaan pakko-oireisuudesta, niin siihen yleensä liittyy se niin kuin joku ajatus ja ahdistus. Kyllä. Mun tarvii tehdä tämä tai jotakin. Kyllä. Tai jotakin tämmöinen, että siinä on niin kuin eri kuvio. Ja sitten tavallaan, kun sä teet pakko-oireisella, kun se tekee sen, niin se helpottaa. Yes. Tiksien kanssa se saattaa helpottaa, mutta ei välttämättä, kun se voi olla myöskin, että kun sä teit jotain, mitä tässä todella tilanteessa ei todellakaan pitänyt tehdä, niin sitten se voi tuottaa ahdistusta. Se on, niin kuin voi ulospäin näyttää aika samanlaiselta, mutta sisäisesti se juttu on erilainen. Tuo oli hyvin selitetty. Tuo oli tosi hyvin selitetty. Itselle avasi tosi paljon. Eli tähän liittyy se sensorinen, että on semmoinen tunne, että nyt on pakko. Ja silleen tuo, nyt kun sä sanoit tuon, niin heti niin kuin tuli omasta elämästä joitakin ehkä tuttavia nuoruudesta mieleen, joilla oli tämmöistä, niin heillä oli just tämä, joskus kun he puhuu sitä, että on vaan semmoinen olo, että on niin kuin pakko, että niskassa tuntuu jotakin tai joo. Että vaan pakko tehdä se liike, että se vähän niin kuin helpottaa se paine. Kyllä. Sitä on tosi vaikea vastustaa, että tulee tosi epämukava olo.
Niin, ja monet pystyy vastustamaan sitä niin Kyllä. kuin jossain määrin. Kaikki ei pysty vastustamaan kyllä yhtään. Sekin on hyvä muistaa, että suuri osa pystyy vastustamaan sitä ja säätelee sitä niin kuin jonkun verran, mutta kaikki ei pysty yhtään. Ja mutta sitten siinä on se just, että usein sen, niin kuin se vastustaminen tarkoittaa vähän niin kuin, no se oli jossain dokkarissa, kun sanoi, että se on, no okei, sitä on verrattu toisaalta siihen niin kuin aivastukseen, joka tulee, että se tulee Joo. sitten anyway. Mutta joku vertaisi myöskin siihen, että jos sä pidätät pissaa, niin kyllä se sieltä tulee. Ja jos mitä kauemmin sä pidätät, sitä kovemmin se tulee. Kyllä. Ja tällä tavalla, että se myöskin, että se voi niin kuin tavallaan niin kuin eskaloida sen, että jos sä pidätät sitä kauan. Että ihmiset, jotka kuvaa, että he vaikka niin kuin työpäivän tai koulupäivän niin kuin pidättelee niitä, niin sitten kun se tavallaan loppuu, niin se voi olla ihan niin kuin holtitonta, että sinne tulee todella paljon ja rajusti. Joo. Vitsi, tämäkin on muuten semmoinen aihe, että näistä, niin kuin, tässä puhuu ihan hirveästi enemmän yhteiskunnassa, tulee heti sinne olo, koska tämähän on tosi semmoinen, että jos ihmiset ei saa päästää sitä, niin kuin sitä oiretta tulemaan, niin sehän häiritsee niitä elämää. Sitten taas kun ne Niin, kyllä. tic-oireet, jos vaan tietäisi, että joku ihminen vaikka tekee nyt tämmöisen, niin se tieto jo pelkästään riittäisi siihen, että ei tässä ole mitään ongelmaa. Joo, ja se tekee myöskin siitä diagnoosista. Joskus sä mainitsit siitä Twitch-tyypistä tuossa alussa. Sweet Anita. Just, niin hänellähän oli semmoinen tilanne, että hän on saanut sen diagnoosin niin kuin joku 24-vuotiaana se sanoi. Kyllä. Ja hän on niin kuin siihen saakka se elämä ollut sellaista, että niin kuin siihen ei ollut selitystä. Ja hänellä on ollut tosi hankalia. Hänellä on sitä Joo. niin kuin kontrollia sitä. Ja Sanoo sitten on ollut kaikkea ääneen sitä, ja joo. niin ja sitten just sitä, että sitä niin kuin semmoista kiroilu ja rumien puhumista ja tosi seksuaalisia juttuja. Joo. Ja sitten myöskin semmoista, että hän on lyönyt vaikka ihmisiä. Joo, niin mä muistan sen Niin, niin kertoo on vähän siitä. semmoinen, kyllä, niin se Joo. vähän niin kuin se vaatii aika paljon selitystä, että niin kuin Kyllä. sen on ihan, se tosi olennaista on se, että minkä tyyppi sinne tietty on, että tuleeko siitä niin kuin ongelmia vai ei. Kyllä. Että se on ihan totta, että se, niin kuin jos niitä joutuu pidättämään ja häpeämään, niin siis stressihän on yksi juttu, joka sitä pahentaa. Mä muistan Niin kuin. ikuisesti tuosta Sweet Anitasta, kun joku kysyi, että tuleeko sulla niinku seksin aikana näitä oireita, niin se sanoo sitten, että tulee, mutta vain silloin, kun se seksi on niin kuin, ei epäkiinnostavaa. että se on vaan aika ärsyttävä ilmiö, että sitten kun se kumppani niin kuin tietää, että jahas, että onpa kiva. Niin. että sitten jos se on niin kuin kiinnostavaa hänelle, niin sitten hän, ei, hänelle ei tule niitä, koska se on niin stimuloivaa se oleminen. Mutta Joo, pikku ja se on paineet ihan kumppanille kyllä. siinä. Näin no. Hei, otetaan taas pari Mutta se on, kommenttia. Täällä on hirveä liuta kommentteja. Miten on mahdollista, että tic-oireita esiintyy, kun ihminen on yksin, niin huomattavasti enemmän kuin muiden seurassa? Tai että ihminen jopa peittelee muiden seurassa? No tässä tuli aika hyvin Samuulilta mun mielestä siihen. Eli Samuuli kertokin sen, että suurin osa pystyy hallitsemaan viltse näitä tic-oireita niin kuin jonkun jossain määrin. verran, jossain määrin. Ja ei kaikki, mutta suurin osa pystyy hallitsemaan jonkun verran. Ja sitä tunnetta, että nyt tuntuu, että pitäisi tehdä jotain, mutta ei tee. Ja toiset taas sitten, just kun se on pidätellyt jossain vaikka koulupäivän ajan, niin sitten kun menee yksi olemaan, niin antaa sitten niin kuin purkautua sen, voisiko sanoa jännityksen tai paineen, joku tämmöinen. Mutta sitten taas niin kun näyttää, että on myös sellaisia, kenelle tulee yksin enemmän vaan muuten vaan. Ja sitten on ihmisiä, kenelle tulee seurassa enemmän muuten vaan. Ja siinä on näin muuten vaan, mutta siis niin vaan käy ilman, että se niin kun liittyy erityisesti siihen stressiinkään välttämättä. Et niin se on niin kun, monilla on joku vähän niin kun triggeri, että Joo. joku juttu niin kun nimenomaan aktivoi sitä. Ja se voi liittyä ihan johonkin ääneen tai johonkin, mitä he näkee, tai sitten niitä vaan niin kun tulee. Mun mielestä on sille mielenkiintoinen ajatus toi, että et on joku juttu, mikä saa sulle sen fiiliksen, että nyt pitäisi. Se voi olla jännitys tai se voi olla joku pikkuinen häiritsevä asia, koska meillähän on niinku sitä samaa, niinku kun me ollaan tässä livettämässä, meille tulee niitä sellaisia häiritseviä signaaleja, että tuolta kuuluu ääni ja mulla vaikka voi olla joku tekninen juttu ja se mua häiritsee nyt vähän, että mä en niinku pysty samalla katsoa sinua ja tuota chattia, eli mä laitan siksi mun kännykän. Mä mietin sen, että itselläkin se tekee se epämukava olo, mutta että tässä, jos olisi tämä nyt tämä tourette vaikka itsellä tässä, niin mulla se saattaisi aiheuttaa sen, että onpa pakko niin kuin jotenkin purkaa sitä ärsytystä. Ja sehän on niin kuin, tolle ajateltuna mun mielestä niin kuin tosi tavallinen juttu. Ja sitä ihminenhän voi purkaa niin kuin tämmöistä jännitettä niin kuin millä tavalla vaan. Täällä oli sellainen kysymys, että onko jalan tamppaaminen tic-oire?
Mun mielestä niin kuin jalan tamppaaminen ei. Ei. Ainakaan kovin usein. Niin, niin, mä ajattelin, että kai se, ei siinä ole mitään syytä, miksei se voisi olla, mutta ei. Ei periaatteessa. Ei. Ei. Yleensä niin kuin jalan tamppaaminen on enemmänkin semmoinen, on tälle, itse on tälle psykoanalyyttinen terapeutti, niin Freud sanoisi, että autoeroottinen, mutta siis se sana on huono, mutta se tarkoittaa semmoisia, niin kuin jalan tamppaaminen on vähän sama kuin jollakin on, että puree kynsiä tai repii huulia tai repii kynsinauhoja tai se on tämmöinen niin kuin toistuva, kanssa purkaa tietynlaista jännistystä tai ahdistusta lievää tai näin, mutta se ei ole tai, ehkä sama. Tai sitten sitä niin kuin semmoisen niin kuin just säätelee sen motorista levottomuutta esimerkiksi, niin sille tekee nyt jotain. Niin. Pitää sitä yllä sitä virettä. Kyllä niin kuin ADHD-tyyppi tekee noita kaikkia kanssa aika paljon. Anitaa kehuu moni ihminen, että on kyllä upealla tavalla tuonut tämän asian esille. On siis on kyllä niin kuin on puolesta puhuja. Täytyy nostaa esille, Ylellä varmaan löytyy, jos etsii Tourette sanalla. Ylellä on ihan sairaan hyvä dokkari, semmoinen yksi. Se on se tyyli, rakastan sinua ja olet piip. Se sanoo niin kuin rumaasti siinä, mutta semmoinen mies kertoo, niin kuin, ja siellä on semmoinen kumppani löytynyt, kuka ymmärtää häntä ihan superhyvin, älyttömän hyviä niin kuin videoita löytyy tähän aiheeseen liittyen. Ja on tietyllä tavalla niin kuin tällä hetkellä esim. TikTokissa aika iso juttu on niin kuin puhua tästä tosi avoimesti. Sitten jopa väitetään, että siellä on jopa tämmöistä vähän niin kuin haittaa, että on vähän niin kuin näyteltässä, mutta en tiedä, en osaa sanoa. Mä en mä siitä ilmiöstä osaa sanoa, se on vähän, mutta jos siitä on, jos joku näyttelee sitä, niin eiköhän se sitten lopeta sen kanssa, että ei se niin kuin sit ole kovin vaarallista sekään. Just näin. Mutta semmoinen ehkä, mitä mä noista niin kuin tikseistä haluaisin vielä sanoa, että niissä on niin kuin, että näiden just, kun siis toi on just mikä se Sweet Anitalo, vaikka sillähän on nimenomaan siis sitä niin kuin koprolalia paljon. Kyllä. Että se niin kuin, ja se on tavallaan se aina, että jos me mietitään niin kuin Tourettea mediassa, niin nehän on aina niitä, jotka kiroilee vaan holtittomasti. Niin. Mutta just sitä, että ne, niin kuin, niitä on oikeastikaan joku alle niin kuin noin 15%. Se on niin vähäinen kohdalla. Osa. Niin, että tosi isolla osalla ei ole sitä. Et monilla voi olla vaikka muita, jotka aiheuttaa sosiaalisia ongelmia, että ne vaikka toistaa puhetta tai tekee jotain sellaista, mikä taas toista voi kokea vaikka kiusaamisena. Mutta se on silti niinku eri juttu, että se ei ole niin yleistä, mutta toisaalta sitä on, ja sitten on myöskin tämmöisiä niinku seksuaalisten eleiden esittämistä taas, joka voi olla taas tosi ongelmallista myöskin sosiaalisesti. Se on silleen, mä ajattelin, ihan valtava hyvä, jos TikTokissa vaikka on näkyvyyttä Tourettelle, että se muuttaa sitä, että mikä on ihmisten mielikuva siitä, että jollakin on Touretta. Että se ei ole vaan sitä niinku holtiton kirosanojen heittelyä. Täällä oli tämmöinen kysymys. Tuossa jo aiemminkin esittiin kysymys, että mistä johtuu, että monella nimenomaan kirosanat ja noitumiset ja niitä tulee tahtomatta suusta. Onko tämä yleisempää nuorilla? Tämä on varmaan semmoinen yleisin kysymys muuten ja tosi kiinnostava minullekin. Että miksi ihmisen mieli tässä, tämä on muuten, eikö tämä ole niin kuin yleisikin Tourette on siis neuropsykiatrinen juttu, eli siihen liittyy kumpikin. Jos niitä voi erotella nykyään, mutta et miksi se ei sitten olisikaan vaikka että aurinko tai kaunista kukkia? Ne voi olla myöskin niitä. Mut onko se sitten jotenkin, onko se niinku yleisempää, että niihin liittyy joku seksuaalisuus tai kiroilu? Siis tai? Sitä on niin 15%. Joo. Se on tietty vaikea sanoa, että miksi. Et, niin. Ja se voi taas, niin kuin, no mä en ehkä tiedä, kannattaako lähteä niin kuin arvioimaan niin. Sitä, mutta kyllähän se niin kuin on myöskin siis semmoista, että ihmiset, että mikä se on, YouTubessa on Suomessa yksi, joka tekee katsottu, onko se joku Katariina joku? On muuten, sen niminen on semmoinen nuori nainen, tosi rohkeasti tekee video. Kyllä, ja hänellähän on tosi vaikeita ja monimuotoisia hänen tiksinsä, niin hänellä kuitenkin tulee esimerkiksi sitä, että ei hän huuda sitä, että hänellä on pommi, muuta kuin lentokentällä. Että ne jotenkin, se on myöskin niin kuin, musta tuntuu, että siihen on joku tämmöinen kuvio, joka liittyy siihen niin kuin jotenkin, siihen, mitä ehdottomasti ei voi tehdä tai sanoa. Juu. Jotenkin, että siinä on niin kuin tämmöisiä myöskin, että tavallaan, että, mutta mä en tiedä yhtään, mikä se prosessi on. Se olisi kyllä ihan kiva selvittää, että mitä siitä ajatellaan, mutta mä en ole sitä niin kuin kaivellut. Katariina Räikkönen sanoi joku täällä. Se on. Minusta se on aika luonnollista. Ihan siis voit miettiä, niin kuka tahansa, kuka sä nyt katsoo, niin itseesi, että
että semmoiset asiat monesti, mistä tietää, että nämä ei nyt sovi just tähän, niin ne tulee mieleen kovin helposti eri paikoissa. Minä ainakin välillä leikittelen tuota, välillä kun istun jossain työpalaverissa, niin just niillä asioilla, mitä siellä ei saisi tehdä. Ja siis se on niin kuin jotenkin ihan saamarin luontaista, tai et tulee niin kuin semmoisissa tilanteissa mieleen niitä asioita, mutta tietysti on sille onnellinen, että pystyy niitä hallitsemaan, että ne ei purkaudu, mutta jotenkin se on hirveän tavallista, että nyt just se asia, jos sulla on tämmöinen häiriö tai oire, että sä niin kuin sanot jotain asioita ääneen, niin totta kai se asia, mitä ei saisi sanoa, niin on se kovin yllyke just siinä paikassa. Niin, ja siinä on ainakin se isoin tunnelataus tavallaan. Kyllä. Jotenkin se voi, semmoista asiat voisi sitä selittää sillä tavalla. Joo. Ja näyttää, että, niin kuin, että vaikka just se on, että just kaikilla, kenellä on todettu, ei ole sitä ADHDta, mutta monilla on. Mutta näyttää, että se itse niin kuin impulsiivisuus on asia, joka liittyy siihen touretteen kyllä niin kuin ylipäänsä. Että niin kuin, vaikka koko se ADHD-paketti niin voi olla olematta, vaikka sulla on touretteen, niin yleensä jos sulla on touretteen, niin se impulsiivisuus sitä ainakin sieltä on. Joo. Se on aika kuvallista. Mutta niin kuin käytännössä on paljon ihmisiä, kenellä on touretteen, jolla niin kuin, ne isoimmat ongelmat ei ole sitä, vaan niin kuin ne on sitten just ihan ADHD:n liittyviä, toiminnanhäiriöihin liittyviä, pakko-oireisuuteen liittyviä, mieliala- ja ahdistuneisuushäiriöihin liittyviä. Et niin kuin ne on siellä tosi yleisiä sitten myöskin, ja vaikka autismin kirjopiirteet. Joo, joo. Että silleen ne on semmoinen niin kuin paketti, mitkä siellä niin kuin pyörii yhdessä. On kuullut, että tourette mieli haluaa aina tehdä sen pahimman jutun, mitä keksii. Jos just on kaupassa ja sitten on pakko hoidella kirosanoja, jos yksin kotona, niin sitten pitää tehdä tiksiä, jotka itselle fyysisesti raskaita, sanoo yksi katsoja. Ja siinä on varmaan, joillekin se varmaan just on niin. Mutta siinäkin on just jotenkin se hyvä muistaa, että tourettekin on tosi monenlaista. Ja sinne ei tarvitse olla sellaistakaan aspektia välttämättä ollenkaan. Mulla on ollut tosiaan pitkään tic-oire, ja miksi ja onneksi on jäänyt yhteen tic-oireeseen? Hyvä kysymys. Että on vaan yksi. Joo, ja semmoisia voi olla. Ja sitten voidaan puhua niin kuin siinä niin kuin pitkäkestoisesta tikistä. Ja nekään ei ole, niin kuin, jos se kestää vaikka yli vuoden, niin ne on aika harvinaista, mutta semmoisia on. Silloin just se ei ole se touretta, koska sitten siinä täytyy olla niin kuin sekä motorisia että niitä niin kuin ääneen liittyviä. Mutta toisaalta siis, että touretessakin on, niitä ei tarvitse olla samaa aikaa. Se riittää, että sulla on ollut joskus. Joo. Niin se diagnoosi voi niin kuin sieltä tulla. Että sitten olisi niin kuin pitkäaikainen häiriö tai tic-oire, varmaan mitä siinä sitten sanottaisi. Mutta se on niin, siis nämä kuitenkin näyttää, että ne on just että siihen on niin kuin kehityksellisiä, että ne tulee, jos ne tulee, ja joo, ei tule, jos ne ei tule. Ja isolla osalla ne just lähtee pois, tai ainakin siitä oikeastaan niin kuin helpottuu, kun ikää tulee. Mutta kaikilla ei niinkään käy. Ja aika monet, jotka vähän niin kuin aikuisena vaikka raportoisivat, että ei enää ole, niin jos niitä kuvataan vaikka videolla, niin kyllä niitä siellä on. Mutta ne on vaan niin kuin pienempiä ja aika huomaamattomia. Mutta on ihmisiä, kenellä on todettu diagnoosi, mistä kukaan ei tiedä, että niillä on, että ne on oppinut säätelemään niitä. Että on, niitä on semmoisia niin kuin, ihan niin kuin tekniikoita ja tapoja, mitä sitä sitten tehdään. Perehtyykö ne, onko sen tyyli just johonkin hengitykseen tai johonkin tämmöisiin juttuihin? Se on yksi. Että yleensä se, niin kuin se rentoutuminen on semmoinen olennainen, koska se usein, niin kuin, ihan jos sä saat niin kuin niitä rentoutettua niitä lihaksi, jotka sen tekisi, sen niin motorisen pikin niin, vaikka, niin joo, voi heikentää sitä. Mutta sitten taas toisaalta myöskin ihan semmoisia, että niin kuin on semmoisia, että niin on vaikka vastaliike, että jos sulla on semmoinen tikki, että se pää tekee näin, niin sitten sä harjoitellaan sitä, ja se ensinnäkin tulet tietoisemmaksi siitä, mitä siinä tapahtuu, huomaa niin kuin varhain sen sensorisen tikin ja sitten niin kuin vastaliikkeen. Se vastaliikkeenä liikutatkin sitä päätä toiseen suuntaan. Ja sitten se voi ollakin, että siinä liikkeessä tulee aika pieni. Tai, ja sitten on semmoisia, just mitä joku puhuu, että tuntee sen jossakin, että nyt minulla tuli tähän se tunne, että minun tarvitsee tehdä, niin ne vaikka, niin kuin, joillekin vaikka ne painaa sitä. Ja sitten niin ne löytää jonkun tavan, miten ne saa sen vähän niin kuin pois. Joo. Tai on joku semmoinen äänijuttu, niin jotkut on jo vaikka niin semmoisia syvähengitystekniikoita, joilla tehdään sen niin äänen tekeminen mahdottomaksi niin ihan fysiologisesti. Kun sä teet jotakin muuta, niin sä et voi tehdä sitä, ja sitten se vähän niin menee ohi. Tyyli hengität sisään tai...
just. Joo, joo. Jotakin sellaisia. Mutta niin usein liittyy se, että se keskitytään paljon siihen, että mikä se juttu nyt on, ja sitten yritetään löytää semmoinen joku tapa, miten se voitaisiin niinku kiertää. Tänne tuli tosi monta ihmistä, jotka kertoo nyt avoimesti omista jutuistaan. Otetaan kommenttia. No Katariina kysyi ihan kannan, että minkä ikäisenä nämä oireet yleensä alkoi, mutta eikö se ollut niin kuin 4-6 vuotta, kun se oli se, mikä oli? On aika tavallista, joo. Mutta voi tulla myöhemminkin. Voi tulla myöhemminkin ja on mahdollista, mutta harvinaista, että alkaisi vaikka niin kuin 14-15-vuotiaana. Semmoisiakin on, joo, mutta että se on tosi harvinaista. Joo. Mutta että sillä, oliko nyt Katariina, oliko sen, mikä se nyt oli, Räikkönen, niin hänen mun mielestä alkoi tosi myöhään esimerkiksi. Joo. Että kyllä niitä on, mutta että niin kuin yleensä aikaisin. Joo, Blomji. Täällä yksi on esimerkki, että tämmöinen tuttava, niin sanoo aina tä, vaikka ei niin kuin ole. Ei ole vielä sitä lausta puhuttu loppuun, että se on niin kuin vaan pakosta tulee. Onko tourette periytyvää ja kuinka periytyvää se on? On periytyvää. Mä en tiedä kuinka periytyvää, mutta siis se perinnöllinen komponentti on tosi iso. Et sitten kun ne muut syyt, mitkä siihen liittyy, niin kuin liittyy vaikka sikiöaikaan. Joo. Että jos jotakin voi olla. Sitten on joitain tilanteita, missä siis vaikka streptokokki-infektion jälkeen voi alkaa. Okei. Että niitä on joitain sellaisia. Semmoisia juttuja, mistä voi tulla. Joo, joo. Myös. Et nehän on tosi tavallisia, että suurimman osa ei tule, mutta joillekin voi tulla. Ronja sanoi, että eikö todella rajut tikit voi mennä pitkäksi aikaa täysin pois, jos keskittyy johonkin itselle mieluisen asian tosi kovasti? TikTokissa seuraa nuorta naista, joka ei pysty usein edes kävelemään tikkien takia, mutta kun hän pääsee voimistelemaan seisomaan käsillä, yms, tikit katoaa. Usein, jos sulla on joku juttu, mihin sä oikeasti pystyt keskittyä kovin, niin se helpottaa. Ja sitten toinen on se, että kun tuossahan on, jos sä teet jotakin tosi fyysisesti vaativaa, niin sehän aiheuttaa, jos mietitään, että sun sensorinen tikko on se joku lihastunne vaikka. Mm. Toinen, jos sä teet jotain fyysisesti vaativaa, niin sullahan on lihaksissa kaikenlaisia tuntemuksia jatkuvasti. Ja tavallaan, että se voi myöskin vähän niin kuin ohittaa sitä, peittää niitä. Se ei ole ihan selvää, että mikä se mekanismi sille on, mutta siltä se näyttää. Niitä on tapauksia, missä on ihmisiä, kenellä on just vaikka touretteja, on motorisia tikkejä, mutta pystyy. Mutta kun ottaa kirurgin veitsen käteen, niin kaikki loppuu siihen, että pystyy toimimaan kirurgina ilman mitään. Aika kovaa. Se on aika kovaa. Eli se on tämmöinen siis tossa se niin jotenkin menee sinne hyperfokuspuolelle minun mielestä tosi paljon. Se voi hyvin olla niin. Tai tuntuu silleen niin tuttu juttu vaikka ADHDsta, että pystyy tälleen niin kuin. Ja mä muistan jostain myös tämmöisen, että jos on niinku pelannut vaikka, että on tosi hyvää peliä, vaikka pleikkarilla, niin sitten ei ole mitään oireita. Ja että semmoinen ultimaattinen keskittyminen niinku auttaa. Sitten tuli kysymys, onko tic-oireisiin jotain syytä? Itsellä tämmöinen kohtaus elämän aikana tänään ja mietin, että mitä ihmettä. Niin kuin, että onko joku, no me käytiin sitä jo vähän äsken, että se on joku tämmöinen niin kuin, joku ärsyke. Mutta kyllä se, niin kuin, mistä ne tulee, niin kyllä se, niin kuin niin kuin aivotasolla siis on jotakin poikkeavuutta siinä toiminnassa. Et siellä niin kuin näkyy ihan niin kuin rakenteellisia juttuja, että jotkut jutut on niin kuin erilaisia, jotkut rakenteet, kuin ihmisillä keskimäärin on. Mutta se näyttää, että siellä on ihan semmoisia niin kuin ratoja, mitkä toimii eri tavalla ja välittää näissä poikkeavuuksia. Et kyllä se niin kuin aivotasolla tapahtuu jotakin sillä vähän niin kuin poikkeavaa, kun niitä tulee. Toi oli mun mielestä hyvä niin kuin vertaus toi, että se tuntuu samalta kuin olisi aivastus tulossa. Joo. Et se on niin kuin helpoin ehkä, jos ei ole touretteja, niin ymmärtää ihmisen, että yhtä voimakas on se yllyke. Kyllä. Ja pystyyhän aivastustakin, niin kuin mä mietin, että jos sä nyt oot tuolla Intissä, pitäisi olla hiljaa metässä ja oot ampumaharjoituksissa ja sitten tulee aivastamaan, niin kyllä sä pystyt, jos sä keskityt ihan täysillä, niin monesti estää se. Pidättää ja painaa nenästä ja nipistää. Mutta se vahtii niinku paljon ponnistelua. Ja aina se ei onnistu silti. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja toi, mitä SOS Ilona laitat, että omat tikit provosoituu muiden tikeistä tai aiheista puhuttaisiin, se on aika tavallista kyllä. Just ja voi helposti, niin kuin, voin uskoa, että on aika turhauttavaa. Ja sitten joillakin taas käy myöskin sellaista, että esimerkiksi siellä niin kuin lääkärin mennessä ne rauhoittuu. Mikä taas voi tehdä sitten vähän hankalaa, että tulee vaikka se diagnoosi sitten, mutta tämmöisissä tilanteissa taas voidaan suositella vaikka sitä, että kuvataan niitä, niin sitten näkee, että mistä on kysymys. Hän varmaan toivoo, että hän lisää tietoisuutta ihmisten. Ihan siis siltä se vaikuttaa, että siksi hän niitä tekee. Semmoinen mä ajattelin, että on hyvä huomata
Että niin kuin, että hänellä on tietysti Tourette, että se on just näin, mutta että se, että hänen Tourette on silti niin kuin erityisen vaikea. Joo. Että niin kuin monilla, koska suurimmalla osalla ihmisillä, kenellä on Tourette, niin just ne käytännön arkea haittaavat asiat on jotain muita kuin se itse Tourette-oireet. Että hänellä ne itse Tourette-oireet on todella hankalia ja vaikeita, ja tässä niin kuin näkee, että mitä se voi vähän niin kuin pahimmillaan olla. Moi, mä oon Katarina Räikkönen ja mulla on Touretten syndrooma. Mä kerron tänään, että mikä on Touretten syndrooma ja mitä on erilaiset tikoireet. Nämä tikoireet on tosi sepljon paha, randomeita, koska ne ei tarkoita sitä, mitä mä oikeasti haluaisin sanoa. Esimerkiksi kun mä sanon, että sipuli on paha, niin mä tykkään oikeasti sipulista. Ja kun mä kiroilen, niin mä en oikeasti halua kiroilla. Että ne vaan tulee jostain ihan mun aivojen syövereistä ja kukaan ei tiedä, että mitä ne oikein niin kuin meinaa. Tourette on neuropsykiatrinen sairaus, joka aiheuttaa tikoireita. Ne tikoireet voidaan jakaa 4 eri ryhmään. Vokaalisiin, motorisiin, sensorisiin ja ajatustikkeihin. Ja nämä 4 ryhmää voidaan jakaa vielä 2, eli yksinkertaisiin ja komplekseihin tikkeihin. Mä voin kertoa nyt vähän esimerkkejä näistä erilaisista tikoireista. Ja vokaaliset yksinkertaiset tikit on esimerkiksi yskimistä tai eläinten äänien kopioimista. Ja vokaaliset kompleksit tikit on taas esimerkiksi sipuli on paha, fuck off, lauseiden tai kirosanojen huutelemista. Ja, mut kuitenkin vaan 10% Touretteen sairastavista ihmisistä kiroilee. Motoriset yksinkertaiset tikit taas on esimerkiksi silmien räpsyttely tai irvistely. Sipuli on paha! Kun taas motoriset kompleksit tikit on esimerkiksi itsensä lyömistä tai heittämistä tai hyppimistä. Ja sensoriset tikit on esimerkiksi haistelu ja itsensä lyömistä ja kosketustunteen hakemista. Ja mulla esimerkiksi sensorinen tikki on pakonomainen halaaminen. Ja nämä sensoriset tikit, niin niissä on tarkoitus hakea aistihavaintoja tai aisti tämmöisiä kokemuksia. Ja ajatustikit on taas pakkoajatuksia ilman pelkoa ja ahdistusta. Touretteen liittyy hyvin usein liitännäissairauksia, kuten esimerkiksi ADHD ja aistiherkkyydet, joita mulla esimerkiksi on. Ja sitten myös autismi ja OCD, eli pakko-oireinen häiriö, jota mulla ei ole. Ja mulla on ollut esimerkiksi tällaisia tikkejä ja on vieläkin osasta. Olan kohautuksia, jalan polkemisia, kouristeluita, sormien napsuttelua, pään nykimistä, kielen näyttämistä, suun naksuttelua, yksittäisiä vokaalien huuteluita, väkinäistä nauramista, sanojen toistamista, hyppimistä, hypähtelyä, esineisiin koskemista sarjassa, polvilleen hyppäämistä, keskisormen näyttämistä, auton ovien avaamista ja rattiin tarttuvassa liikkuvassa autossa, tielle juoksemista, tavaroiden heittämistä, hiusten leikkaamista, itsensä lyömistä, kaatumista, tavaroiden suuhun pistämistä. Sitten mulla on myös ollut hokemia. Ja esimerkiksi näistä 3 ensimmäistä on sellaisia, mitä mä huudan yleensä, niin kuin kun on poliisia lähellä tai jos mä oon lentokentällä, mikä on tosi huono juttu. Nimittäin esimerkiksi I'm a drug addict, pommi, mulla on veitsi. No sitten mulla on tää yleinen sipuli on pahaa. Ja sitten mulla on semmosia, että komea mies, kaunis tyttö. Ja sitten mulla on näitä kirosanoja, että fuck you ja fuck off ja bullshit ja tollasia. Niin yleensä vaan englanniksi mä kiroilen. Sitten mulla on ollut kärrynpyöriä. Ja nyt mä välillä huudan näitä mun tikkejä. Niin kärrynpyöriä, käsillä seisomista, siltakaatoja, ylöspäin katsomista ja alaspäin katsomista, joka tulee yleensä iltaisin. Selälleen makaamaan menemistä, selälleen makuamaan menemistä. Ja jalkojen heiluttelua, irvistyksiä, tavaroiden kääntämistä, asioiden nuolemista, makuulle menemistä, silmien räpsyttelyä, taputtelusarjoja. Ja sitten TV-vuorosanojen toisteluita, esimerkiksi Grey Anatomiasta, I'm pregnant with your baby ja let's have sex in the car. Ja sitten mulla on myös erilaisia ajatustikkejä. Mä esimerkiksi huusin tuolla taksissa kerran, että let's have sex in the car. Ja se taksikuski oli ihan, että mitä? Ja mä olin silleen, sorry, mulla on Tourette. Mä huusin nyt tälleen, että tää tuli semmosesta sarjasta kuin Grey Anatomia ja silleen, että se on aika noloa. Ja mun elämää vaikeuttaa tällä hetkellä ehkä eniten noi huutelutikit, koska mä huutelen semmosia asioita, mitä mä en halua huutaa. Ja
tosi törkeitä asioita ja just semmoisissa paikoissa, missä ei saisi huutaa. Esimerkiksi just kun me oltiin lentokentällä, niin siellä turvatarkastuksessa mä huudin, että I'm a drug addict ja I have a bomb ja kaikkia tollaisia juttuja, niin ne ei ole todellakaan kauhean kivoja. No sit seuraavaksi, miltä tikit tuntuu, niin tikkeä ennen tulee yleensä semmonen ennakkotunne, joka tuntuu vähän niinku ois tulossa aivastus tai vähän niinku kutittaisi ja sä et saisi raavittua sitä kutittavaa kohtaa. Niin kaikki ei suinkaan tunnista sitä ennakkotunnetta ja mäkään en aina vielä tunnista sitä ennakkotunnetta. Ja tarkkaa syytä touretteen, että mistä se johtuu, niin ei tiedetä. Mutta tarkempien hypoteesien mukaan touretten johtuu häiriöstä aivojen dopamiinielkisten tyvitumakkeiden rakenteissa ja toiminnassa sekä häiriöissä tyvitumakkeiden otsalohkojen ja talamuksen välillä. Mm. Eli näin selkeä häiriö on. Se on ihan hebrea mulle. Ihana. Touretten oireet alkaa usein lapsena ja ne vähenee teiniään mennessä, mutta mulla esimerkiksi ne alkoi vasta 16-vuotiaana ja on siitä vaan pahentunut lähinnä. No, mitä voi tehdä, jos jollain on Touretten syndroomaa? No, paras keino on mun mielestä olla välittämättä niistä tikkoireista ja fuck off! Ja olla reagoimatta niihin. Ja toinen hyvä keino on kysyä sitä Touretten syndroomaa sairastavalta ihmiseltä, että miten hän itse toivoo, että niihin tikkeihin reagoitaisiin. Ja jos sitten Touretten sairastavalla henkilöllä on itsensä vahingoittamistikkejä, esimerkiksi itsensä lyömistä tai jotain muuta, itsensä puremista tai muuta tällaista, niin kuin mitä mullakin on ollut, niin silloin kannattaa ehdottomasti kysyä häneltä, että mitä sä haluat, että mä teen nytte. Koska toisia saa niin kuin estää tekemästä niitä, mutta toisia taas ei missään nimessä saa estää tekemässä niitä tikkejä. Koska jos sitä tikkiä ei saa tehtyä kunnolla, niin sit tulee ihan kamala tunne. Esimerkiksi kuvittele nyt vaikka, jos sulla olisi tulossa aivastus ja sä joutuisit pidättelemään sitä aivastusta. Vau, miten hyvä video. Pitää tähän väliin taas mainostaa toi Sweet Anita-niminen live-striimaa myös. Eli tässä oli Katarina Räikkösen YouTube. Aivan tajuuttoman hyviä videoita. Mä oon kattonut joskus noita enemmänkin ja hänellä on siis ihan jäätävä määrä maltskua sille. Sitten on tosiaan semmoinen live-striima, että vitsissä kuin Sweet Anita. Sweet Anitalla on ihana, kun se viheltää sille ihan supertaitavasti. Sille ei ottaa lintua semmoista. Sitten on se suussa se joku tämmönen. Se tekee sitä aika paljon. Tarkemmin kun miettii, niin musta tuntuu, että mullakin on joskus oli jotakin semmoista, niin kuin, kun toi sanotaan, että pakko koskettaa jotakin, niin kyllähän mä niin tunnistan, että jossain elämänvaiheessa oli jotain, että on pakko tehdä jotenkin tälleen, tai ei se välttämättä ole, tai sitten on, mutta ei sillä oikeastaan mitään väliä. Että jos miettii oikein tarkasti niin omaa elämää, niin onhan niitä semmoisia vaiheita, että on joku liike ollut, tai eipä se oikeastaan ole se ihmeempää. Mutta että hänellähän oli tosi rajut nuo. Kyllä. En tiedä, hirmu symppis. Juman kautta. Kyllä on, mutta hän kyllä on, kuulostaa hirmu raskaalta se, että mikä se hänellä, mitä hänellä nimenomaan ne tikoireet vaikuttaa tosi isosti. Että se oli jossain niin tämmöisessä uudemmassa, että just hän käyttää semmoista niin kuin mukia, tai hän ei voi juoda tavallisesta lasista, kun hän heittää ne aina. Ja semmoisia, että hän ei asu kotona, että hän asuu niin kuin semmoisessa yksikössä. Että hän aiheuttaa itselle vaaratilanteita, että se on. Semmoinen toivottavasti ne helpottuisi. Durgim sanoi chatissa, että aina kun katselee joku tikkaava, niin omat tiksit lisääntyy ahdistuspotenssiin 100. Ja voiko ahdistavat ja stressaavat tilanteet vahvistaa näitä oireita, niin kyllä. Ja just esimerkiksi sitä, mikä monilla, no, nykyisin tuntuu, että onneksi näitä tunnistetaan, mutta että jos on myöskin tilanteita, missä niitä ei tunnisteta, ja sitten jos ajatellaan, että se nyt vaan jotain pelleilee ja komennetaan, että lopeta se ja muuta, niin sitten niin kuin, se voi hyvin pahentaa sitä tilannetta, kun sit ihminen käyttää hirveästi energiaa siihen, että yrittää ja stressaa niistä ja jotenkin niin kuin se. Ja sitten tietysti helposti tulee myös kiusaamista ja niin kuin monenlaisia niin kuin ongelmia sit siihen liittyy. Ja jos on vaikka sitä koprolalia, niin kuin, että jos se niin kuin vaikka haukkuu ihmisiä tai muut sellaista, niin se nyt tietysti aiheuttaa ongelmia ihan niin kuin vaaratilanteita. Mm. Onko sitten, niin kuin mulle tuli mieleen, että onko semmoista ihan, että on vaan se pakkoajatus vähän niin kuin, että se. Tulee mieleen innoittava ajatus niin kuin yhtäkkiä, vähän niin kuin pakko-oire-tyyppi. Mutta meneekö se sitten just siihen liitännäis pakko-ajatus, pakko-oire? Mut ilmeisesti on, niin kuin puhutaan ihan tämmöisistä kognitiivisista tikeistä. Se ajatus tulee sinne mieleen. Ne usein monilla on niin kuin väkivaltaisia ajatuksia, jotka sinne tulee mieleen. Mutta silti ne jotenkin niin kuin, ajatellaan, että ne on vähän eri kuin pakko-oireisilla.
että kun just pakko edes, että siihen liittyy se iso ahdistus ja jotenkin pelko sitten niihin liittyen, ja sitten tavallaan se niin kuin niiden ympärille kehittyy iso ongelma. Mut tuli mieleen semmoinen, niin kuin tulee mieleen niin kuin nuorisopsykiatrian puolelta ja tuolta, että sehän on tosi yleistä, että jossain ala-aste iässä nuo niin kuin lapsilla on semmoista, että kun vaikka bussi ajaa ohi, niin tulee mieleen, että mä hyppään bussialle. Tai kävelee sillalla, niin tulee toistuvasti mieleen, että mä hyppään tältä sillalta alas. Ja siitähän moni vanhempi niin kuin todella paljon huolestuu. Ja sitten se lapsi jotenkin selittää, että ei mulla niin kuin oikeasti ole sitä ajatusta. Joo. Ja se, niin kuin, jos vanhempi niin kuin ymmärtää sen, että se on tämmöinen, niin kuin tuli mieleen ja lähti pois. Eikä itse tuhoinen ajatus välttämättä, vaan että tuli mieleen, että mutta se olisi jotenkin hyvä selvittää, että kumpaa se on. Mutta se on semi-yleinen jossain iässä, että tulee tämmöisiä, on. Tai että mä tönään sen ton ihmisen tonne, mä tönään sen ton tonne. Semmoinen niin pakottava ajatus. Joo, joo. Ja, eikä siinä, ja se on just niin kuin yleistä eikä silleen niin kuin huolestuttavaa. Voisi olla huolestuttavaa jollekin tulla, mutta et ei niin kuin sillä tavalla, että nyt olisi jotakin vaarallista meneillään tai että se olisi jotakin patologista, vaan jossain vaiheessa semmoisia niin kuin usein lapsille tulee. Ja lähinnä just mietin sitä, että niin kuin olennaista varmaan olisi jotenkin, että se, siitä voisi tosi avoimesti sitten sanoa eteenpäin, että jotenkin poistuisi semmoinen. Tähänkin nyt liittyy ihan valtava määrä semmoista häpeää ja stigmaa. Onko sama asia kuin intrusive thoughts? No tämäpä juuri. Nyt mennään taas sille alueelle, että mikä on mitä. Niin, kyllä ne joskus on vähän vaikeat erottaa, mutta että mä ajattelen, että tässä ajatellaan, että niin kuin nämä toudatteen liittyvät, niin kuin nämä tämmöinen, että tämä on niin kuin vähän jotenkin eri. Mutta että semmoinen, mitä ei nyt vielä mainittu, mitä näihin niin kuin just voi liittyä, niin kuin semmoinen, voi olla semmoisia inhibitorisia tikkejä kanssa, että ne niin kuin estää sua tekemästä jotain. Okay. Ja se jäät niin kuin jumiin johon tilanteeseen. Tai niin kuin, että sana loppuu vaikka kesken tai joku tekeminen loppuu kesken, että semmoistakin on. Että on asioita, mitä tapahtuu niin kuin pakkoireisuuteen liittyen, toudatteen liittyen ja autismikirjojuttuihin liittyen, jotka voi näyttää aika samalta ja sitten täytyy vähän nyt katsoa, että mitä tässä niin kuin tapahtuu. Että siinä on niin kuin aika voi olla iso semmoista niin kuin erotusdiagnostista selvittelyä. Ja sitten niissä on tietysti voi olla niin kuin aika merkittävä ero sitten sen kanssa, että mitä sillä sitten kannattaa niin kuin yrittää tehdä, että siitä päästään niin kuin eteenpäin. Joo. Se on sitten vähän erilaiset vähän niin kuin ne syyt, vaikka käyttäytymisen taso voi näyttää aika samalta. Älyttömän mielenkiintoinen aihe. Mulle tulee sellainen olo, että mä haluan opiskella tätä lisää. Kyllä. Ja hei, siitä ehkä, niin kuin, mitä mä olen, kun sovittiin tästä, niin mitä mä olen kahlannut, on niin kuin tällainen kirja. Ja mitä mä luin tämän nyt läpi, ja siis ihan valtavan hyvä niin kuin perusteos. Tai siis oikeastaan varmaan ainut, joka ei ole vähän niin kuin vanhentunut suomen kielinen. Tosi hyvä. Nyt jos jotakuta siellä kiinnostaa, niin Sami Leppämäen ja Tuula Savikujan toimittama Tourettien oireyhtymä. Onko me käyty niin kuin oireet? Pakonomainen toistaa sanoja, toistaa omia sanoja, lukemaansa, elokuvien sanontoja, sarjojen. Sitten oli se hävyttömät sanat, mikä oli siis pienempi osa kuin mitä elokuvat sanoo, 10-15 pinnaa. Pakkoliikkeitä. Ja sitten mä ajattelin noista niin kuin vielä, että siellä on just ne äänet sitten kanssa. Ne eri, jos puhut, kun tuossa oli noita sanoja ja niitä, niin näihin ääneen liittyviä on just ne erilaiset äännähdykset, vihellykset, kröhimiset, ryystämiset, tällaiset. Että niitäkin on niin kuin, tavallaan monenlaisia. Ja sitten ne on semmoisia, että osaa niin kuin ihmiset yrittää peittää. Jos sulla on semmoinen, niin kuin, tai siis mä ajattelin siis hyvin ymmärrettävästi, ehkä niin kuin järkevästikin siis, mutta sitä, että jos jollakin on vaikka semmoinen niin kuin kröhimiseen, yskimiseen liittyvä tik, niin monet sitten vähän niin kuin jatkaa sit niin kuin sitä yskää ja yrittää tehdä sitten vähän niin kuin normaalin yskän. Tai jos on sellainen tik, että sä heilautat sun kättäs, niin sitten kun sä heilautat sun kättäs ja laitat sun hiukset samalla, niin sitten tuleekin normaalimpi. Tavallaan, että myöskin ihmiset peittää niitä se silleen, että ne keksii siihen semmoisen suojan, että miten se ei kiinnittäisi niin paljon huomioon. Mistäs muusta me vielä ei, mitä me ei ole käsitelty? Mä oon puhuttu niistä oireista tosi paljon ja vähän esimerkkiäkin katsottu. Ehkä siis, jos tämä voisin vielä tarkoittaa noihin niin kuin näihin kognitiivisiin tekkeihin liittyen. Että sitten on myöskin se, niin kuin, että kun oli näitä ajatuksia, mitä voi tulla, niin sitten on myöskin sellaisia, että voi olla niin kuin siis se toiminta, että on jotenkin hirmo tärkeää, että saadaan, että asiat on vaikka niin kuin symmetrisesti. Tai voi olla jotenkin niin kuin sen tyyppisiä, että tai just täytyy laskea asioita,
vaikka, tai sen tyyppisiä juttuja. Ja, tai sitten se olo, että joku asia täytyy tehdä just nimenomaan oikealla tavalla. Ja ne on sitten aika, niin kuin, voi olla jo vaikea taas erottaa pakkoereisesti. Niin on, juttuja. Tuli heti sinne olo, että miten ihmeisessä erotat. Mutta niissä on niin kuin vähän, niin kuin näihin yleensä ei taas liity se ahdistus, kun taas kun siellä pakkoereisuuteen siellä liittyy se ahdistus ja pelko, että jotakin tapahtuu, niin näissä taas ei. Näissä tuntuu jotenkin, että tämä on se vaan täytyy tehdä niin kuin näin. Joo. Että jotenkin tavallaan se vastaa niin kuin siihen taas siihen niin kuin tarpeeseen, että joku juttu tarvii tehdä tietyllä tavalla. Voiko olla useampia tikoireita ilman, että läheinen kukaan huomaa? Voi olla. Mun mielestä voi. Mulla on ainakin semmosia, niin kuin tuo heti puhutteli, että kyllä ilman muuta voi olla, että ei huomaa ja että pystyy niin kuin piilottelemaan niitä ja jotenkin ne. Tai sitten toinen vaihto, että ei oikein niin kuin tiedosteta, että ne on tätä. Jotenkin on, että tällä ihmisellä on tämmöistä ja kukaan ei oikein, jos ne on vähänkin vähän lieviä silleen, niin ajattelee, että no hei, se on semmoinen. No sitten kyllä ihmiset sit sanoo, että jos ne ottaa ne puheeksi, niin sen jälkeen ihmiset huomaa. Joo. Mutta on paljon, jos ne on vähän niin kuin lieviä, niin ei niitä välttämättä huomata ollenkaan. Ja Suomessa on joku toinenkin, joka teki YouTube-videoita ja TikTokkeja, joka sanoi, että hänellä oli useamman vuoden ilman, että niin kuin edes hänen vanhemmat tiesi. Joo. Oli semmoinen tilanne. Kyllä se on, mutta se riippuu ihan minkälaisia ne on. Ja on ihmisiä, jotka aktiivisesti peittää. Että vaikka olisi lapsena alkanut, niin sitten jotenkin, että on löytänyt tapoja, miten niitä peitetään, niin ettei kukaan tiedä. Ja kyllä se on ihan mahdollista. Täältä on tämmöinen kysymys Sassilta, että mikä on, onko näissä ihmisten aivoissa sitten jotakin, mikä on. Tässä äskeisellä videolla puhuttiin just niistä tyvitumakkeista, mikä on tutkittu, että voisi liittyä. Joo, ja kyllä siis niin kuin siellä on eroja. Ja jotka niin kuin liittyy nimenomaan vaikka niin kuin siihen liikeaivokuoreen. Ja sit, mutta se enemmän liittyy semmoisiin kokonaan niin kuin ratojen toimintoihin. Joo. Mutta se, mun ymmärtääkseni sitä on, tätä on silti tutkittu vähemmän niin kuin vaikka niin kuin autismikirjo tai ADHD:ta. Joo, joo. Sen suhteen. Mutta on teorioita, on eroja, ja niin kuin, mutta mä en osaa siihen tarkkaan sanoa. Queer sanoi, että me ollaan touretta, mutta itse tikit ei vaikuta oikeastaan mun elämään, vaan enemmän joo. ADHD ja autistiset piirteet. Ei ole ikinä haettu tikkeihin apua, vaan just ASD-piirteisiin, mutta silti on diagnoosi. Olen joskus miettinyt, että onkohan se väärä, koska on ymmärtänyt, että ADHD mukana voi olla tikkejä. Ei pysty sanomaan tietenkin täältä, mutta. Niin kato, kun se touretta, se riittää, että sulle ne oireet täyttyy, niin se on sitten diagnoosi. Joo. Et sitä, että jos sulla on ollut niitä. Niin kuin useampia monimuotoisia motorisia ja ainakin yksi niin kuin monimuotoinen ääneen liittyvä, niin se on sitten touretta. Että tavallaan, että ei siinä niin kuin, ole vähän niin kuin sen enempää. Kyllä se voi olla ihan, että monilla, kenellä on ADHD, on kanssa nittiksejä. Hommat on osittain niin kuin päällekkäisiä ja risteäviä ne ilmiöt. Että siinä jotenkin ei ehkä tarvi, tavallaan niin kuin sun kannalta sille ehkä ole yhtään väliä, että tavallaan mitä ne diagnoosit silleen on. Niin oli hyvin sanottu. Loppupeleissä sinun kannalta ei ole väliä. Voi tietysti olla silleen väliä, että just jos niitä tikkejä on ja niin sitten jos on se tourette diagnoosi, niin se on tosi paljon helpompaa ehkä sanoa, että mulla on tämmöinen. Mm, kyllä, mutta ihan just, niin ja se on totta, ihmiset ymmärtää sen, mutta jos on tikkoireita, niin senkin voi tietysti vaan sanoa. Mutta kuten sä just sanoit, että sun kohdalla ne ei ole niin kuin kovin olennainen juttu. Mm. Ja se on, niin kuin monilla on sama tilanne, että ne siellä on. Mutta ne ei ole tavallaan sen elämän kannalta se keskeinen, vaan että jos että voi liittyä vaikka OCD-hän tai vaikka ADHD-hän ongelmat tai autismikirjojuttuihin tai että niitä sitten niinku tulee, minkä kanssa niinku tarvii apua. Jos on ADHD ja Tourette, niin on sellaisia lääkityksiä, mitkä on niinku just siihen komboon niinku toimivimpia ja näin. Mutta. Minkä tyyppisiä lääkkeitä siihen? Onko se jotain psyykelääkkeitä? Niinku? Niin, siis joo, siis on, no jonkun verran käytetään ihan niitä perus ADHD-stimulanttilääkityksiä, mutta sitten on mielestä niin kuin joitain niin kuin uudempia antipsykoottisia lääkkejä käytetään myös, jotka auttaa. Okei. Okay. Sitten jossain sitten taas tulee niin kuin haittavaikutuksia, sitten niiden kanssa täytyy olla niin kuin tarkkana. Joo, joo. Mutta just kuten se Katarinakin sanoi, että ei niitä yleensä saa pois, että niitä voi olla, että voi lievittää jonkun verran. Voiko tikkejä niin sanotusti suppressata niin paljon, että loppuksi pystyisi hallita, että tuleeko niitä, antaa niiden tulla? No siis tässä, mitä niin kuin itse on perehtynyt, niin pystyy hallita,
Mutta tietyllä tavalla se tieto, mitä itse on saanut jotenkin, niin et se paine ei tietyllä, tai se semmoinen pressure feelingi, niin se ei niinku häviä sieltä hirmu helpolla, että et sitten ne voi purkautua sen jälkeen, kun sä oot pidättänyt. Mutta sitten se näyttää, että siinä on vähän, että jos se menee tuolle niinku suppressoimalla, niin joo. Mutta sitten mut jos sä oot saanut semmoisen, niinku, no mitä puhutaan näissä niinku, teoreettojen, niinku, tai tiksien hoidossa, on niinku, vaikka tavan kääntämisestä. Mm-hmm. Ja siinä on kysymys vaikka just sit siitä, että just, et tavallaan jos sulla tuntuu, että sun pitäisi päheilauttaa tonne, niin sä heilautit toiseen suuntaan sitä. Sä teet jonkun jutun, missä niinku, tavallaan sun ei tarvi, niinku, sä et pidätä sitä niinku, silleen, niin kuin sä pidättäisit aivastusta, vaan sä teet jotakin muuta, millä se sama tuntemus saadaan sieltä pois. Se suuntaa tai, se energia niin kuin johonkin muuhun. Niin kyllä, sä käännät sen joo. Eri muotoisena. Joku kirjoitti jossain semmoisesta, joku kirjoittamiseen liittyen taisi olla esimerkiksi, joka helpotti sitten, kun hän vain jännitti sen käden suoraksi, niin kuin se tavallaan se tuntemus, joka siellä lihaksessa tulee, niin hän saa siihen niin kuin vastattua sillä liikkeellä. Tai että sen sijaan, että sun tarvii sanoa vittu, niin sitten sä pystyt sanoa voi kettu, koska se tuntemus oli se v ja tu, mitä sun tarvii saada sanottua, niin se riitti. Että niin kuin tämän tyyppisiä asioita. Joo, kun sä haet sitä tiettyä tuntemusta, tai se on se tietty tuntemus, mihin sä vastaat, niin että jos sä saat siihen vastattua jollakin eri tavalla, niin sä voit niin kuin ohittaa sen. Niin. Ne on semmosia. Joo. Niin kuin, että silloin sä et suppressoi sitä, vaan sä niin kuin teet siitä jotain muuta. Nyt on sellainen kysymys, mihin minä en osaa vastata. Vaikuttaako diagnoosi siihen, millaisen hoitoon pääsee, mihin saa asiakkuuden? Käsittääkseni ajoittain nepsyhäiriötä tutkiessa voidaan tunnistaa myös kehitysvammapuolen diagnoosi, jolla pääsee vielä jykevämmän avun piiriin. Kyllä diagnoosi vaikuttaa siihen, että minkälaista hoitoa niin. Saa, koska diagnoosin perusteella usein ne mahdolliset hoidot vähän niin kuin siellä aukeaa. Kyllä. Mutta jos nepsyhäiriöt tutkitaan, niin aika tavallista on... No riippuu, minkä ikäisistä on kysymys. Mutta aika tavallista on, että tehdään vaikka niinku peruspsykologin niinku kognitiiviset tutkimukset, missä katsotaan niinku ne oppimistaidot. Joo. Aina niitä ei kyllä tehdä. No jos mietitään katsoa kouluympäristöä, niin jos joku jollakin oppilaan näyttää, että no sen oppiminen sujuu hyvin, niin silloin ei lähdetä ehkä tutkimaan sitä. Mutta jos niinku on kaikenlaista epäselvää, pitää selvittää, että voiko siellä olla vaikka joku, niinku, mitä puhuttiin ennen dysfasiasta, että voiko siellä olla vaikka kehityksellinen kielihäiriö, tai kuten lukivaikeutta, vai onko täällä tarkkaavuuden haastetta, vai mistä tässä on kysymys, niin silloin jos tehdään niinku se perus vai niin kognitiivisten tutkimusten paketti, mistä voidaan puhua myös niin älykkyystä ja niin kuin mitä ennen puhuttiin, mutta missä katsotaan niin kuin sinne oppimistaitoja ja päättelytaitoja, niin niissä voidaan huomata, että jos onkin vaikka lievä älyllistä kehitysvammaa, niin se voi olla erittäin tärkeä silloin huomata kyllä. Että se on, niitä oikeasti tapahtuu, että joku on, niin kuin ihmiset parikymppisenä saa diagnoosin ja se on niin kuin aivan liian myöhään, niin. Se on ihan hirveä. Että täytyy niin kuin kulkea koulut läpi silleen, että on saa kuulla ole niin kuin tavallaan, niin siis on monenlaisia sitten tosi ikäviä tilanteja ja epäonnistumisia sitten luultavasti tullut vastaan. Nyt tuli haastava kysymys taas. Hitto, että ihmisillä on hyviä kysymyksiä. En tiedä, onko jo puhuttu, mutta onko totta väite, että TikTok ja erittäin stimuloivat appit aiheuttavat tic-oireita? En ole perehtynyt yhtään. En oikeastaan usko kyllä. Niin. Se on vähän, että stimuloivat. Siis mä ajattelin, että jos sulla on touretta ja se sattuu olemaan sulla triggeri, niin joo ehkä. Mutta että se, että sulla alkaisi tic-oireet niin kuin stimuloivuuden takia, niin ei kuulosta uskottavalta. Niin. Sitten mä en tiedä, voiko sellaista olla silti, että jos sä katsot tommosia paljon ja sulla on vaikka tosi paljon semmoista niin kuin voimakasta semmoista niin kuin vaikka kehollista samaistumista muutenkin, tai semmoista empatiaa, niin voiko sä, niin kuin, onko mahdollista, että tulee vaikka joiksikin viikoiksi sellainen, että sä niin kuin näet tavallaan, miten se tapahtuu ja omaksut sitä. Mä en tiedä, musta jotkut on tällaiseen juttuun vähän niin kuin viitannut, mutta mä en oikeasti tiedä, onko tämä niin kuin ihan pelkkää höpö vai onko siinä jotakin juttua, mutta ei pitäisi kyllä. Mistä se johtuu, että toisen tikkaavan näkee, niin tulee triggeroi. Mun mielestä se on niin kuin hirmu ymmärrettävissä ihan, vaikka en edes lukisi sitä oikeaa perustetta, mutta kun ihminen on niin kuin niin semmoinen empaattinen peilisoluolento, niin kun sä näet jonkun ihmisen, että sillä on niitä oireita, se aiheuttaa sussa semmoista lievää ahdistusta ja sä niin kuin reagoit siihen häneen oireeseen tosi voimakkaasti. Mun mielestä se on niin kuin automaattisesti niin kuin yllyttää just sitä
Niin, ja vaikka se olisi sitä se voi olla se ahdistus, totta kai voi tulla Niin. kanssa. Mä Tai ajattelin, että se voi tulla myös ihan niin kuin silleen samanlainen kuin jos sä oot iloinen, niin Kyllä. mua hymyilyttää ja se Kyllä. tarttuu niin kuin tavallaan ihan siis sitä, miten Kyllä. vaan tässä viittaisi tuo, Tai mihin me ollaan vaan. jos mä aivastan sun vieressä samassa tilassa, niin sä todennäköisesti aivastat perässä. Niin, tai ainakin haukottelen, jos mä Ei kun haukottelen. niin, niin. Aivastus ei niinkään, mutta haukotus. Enää laita. Jos me ollaan koronatestijonossa, niin sitten ehkä kohta käy Totta, mullekin. totta muuten joo. Meni se kanssa. Eli haukotus on just se oikein. Se Joo, tyyli, että miten? ihminen niin kuin reagoi tosi voimakkaasti tämmöisiin. Voi olla myös vaikka, että jos sitä on tutkittu, Suomessa on tehty iso peilisolututkimus, en nyt suoraan liitä, että se on tähän, mutta jos nyt mä laitan, me ollaan Samuelin kanssa vierekkäin, mä laitan mun sormen neulan, niin Samuelinkin sormessa saattaa tuntua epämukavalta. Eli me vaan niin kuin tosi herkästi reagoidaan toisten. Niin musta tässä varsinkin, kun tämä on tämmöinen sensorisen yllykkeen, ärsykkeen häiriö, niin se on tosi ymmärrettävissä. Jos me nähdään, että joku liikkui tietyllä tavalla, niin meidän aivoissa aktivoituu liikeaivokuorella niitä samoja alueita kuin me liikkuisimme itse. Mm. Ja sitten tuossa ajatellaan, että tuossa on niin kuin nimenomaan sitä, että ne niin kuin tulee läpi sieltä, että ne asiat, mitä niin kuin ei normaalisti tule, että siinä hillitsemisessä on jotakin niin kuin ongelmaa, niin se voi hyvin olla, että siinä on tämän tyyppinen niin kuin kuvio. Että se aktivoituminen vähän niin kuin riittää siihen, että ne tulee ulos saakka. Hoidosta ei ole ehkä silleen, jos otettaisiko siitä, niin kuin, että tässä puhuttiin, että mä ymmärtän, että kognitiivinen psykoterapia Joo. on. Mitä hoitoja on niin kuin muuta kuin lääkehoito? No sitten on ne erilaiset rentoutumisjutut, ajatellaan, että ne on aika keskeisiä. Joo. Ja sitten se, niin kuin se tietoisuustaidot on semmoinen just se mindfulness-homma, että jotenkin, niin kuin, ja se näyttää, että se on aika monessa, tässä oli, täällä joku sanoi sen oikean sanankin siihen, mä taisin ehkä sanoa väärin, Durkimkin tavan kääntöharjoituksista puhuin tuossa aikaisemmin, niin se on yksi semmoinen juttu, just mitä tehdään, eli tavallaan keksitään siihen tiksiin niin kuin joku toinen juttu, mitä silloin tapahtuu. Ja ne on yksi. Mutta ne näyttää, että siinä on se jotenkin, että jos sulla on tosi paljon ja monenlaisia, niin sä niin kuin, ei ehkä sit usein toimi enää. Että se vähän niin kuin toimii, ja sä voit valita joitain tiettyjä, mihin sä sitä teet. Mutta se ei ole tietty, se on jokaiselle niin kuin erikseen. Mutta sitten niin joillakin se nimenomaan hyödyttää vaikka tosi paljon, että sä opettelet vaikka niin kuin rentoutumaan todella hyvin. Ja silloin niin kuin, tavallaan se heikennät niitä tiksiä, koska se lihasjännitys on pienempi, missä niitä niin kuin, tapahtuu vaikka ja näin. Sitten on okay, joitain siis semmoisia lääketieteellisiä hoitomuotoja ja muita, mitä ollaan kokeiltu, mutta ne on kai vähän epämääräisiä. Ravintojutuista usein tämmöistä yhteydessä niin kuin ihmiset niin kuin puhuu, mutta ei ole mitään näyttöä, että toimisi mikään. Mutta monet liittyy nimenomaan siihen rentoutumiseen. Ja sitten toisaalta iso juttu on myöskin se, että miten sä suhtaudut niihin sun omiin tikseihin. Että jos sä häpeät niitä ja pelkäät niitä, no se lisää taas sun stressiä niiden kanssa, joka taas voi niinku vaikuttaa niihin oireisiin. Et kun nehän, niinku monilla ihmisillä, nehän ei itsessään niinku aiheuta välttämättä ongelmaa. Siitä voi tulla ongelma, jos jollakin toisella ongelma niiden kanssa, tai jos sä häpeät niitä, tai jos sä joudut piilottelemaan niitä. Mutta jos sä voitkin vähän niinku, mikä se on suomeksi? Own it. Omistan. Niin, mutta se ei jotenkaan istunut mulle. Sanokaa, mikä own it. Jos ounata. Ounaa. Niin se voi olla tosi merkittävä juttu siinä kanssa. Hallita. Se suhtautuu niihin niin kuin hyväksyvästi. En tarkoita, ei silleen ounata, että ne hallitsisi, vaan silleen, että nämä on osa mua ja tämä on ihan ok. Näistä ei ole kenellekään haittaa ja mä saan olla tällainen. Niin. Se voi olla tosi niin kuin keskeinen osa siinä, miten se vaikuttaa sun elämänlaatuun. Hei, semmoisia muuten on, jos on erittäin vaikeita tiksejä, niin joskus voidaan tehdä niin kuin leikkausoperaatio, joka monille auttaa. Mutta se on niin kuin aivojen syviin osiin niin kuin tunkeutumista, ja niihin liittyy isoja riskejä. Et ne on tosi ison kynnyksen juttuja. Jonkun pitäisi saada niin kuin Elon Musk innostumaan tästä, niin mä veikkaan, että saataisiin aika huikea laite. Se voisi olla, joo. Kun sillä on kaikkia näitä neurolinkkejä ja tämmöisiä. Kaikille ihmisille, ketkä on ollut tässä ja ketkä katsoo sitten tallenteen aikanaan tubeesta, tämä on siellä loppu. Aina miettii, että kun tehdään tämmöinen video, niin se on sitten tubeessa 10 vuotta keräilee sillä katsomiskertoja. Tsemppiä hei hirveästi ja
taas kerran niin kuin kaikkiin muihinkin tämän kanavan juttuihin, niin älkää turhaa häpeilkö tai salailko tämmöisiä juttuja, kun nämä on niin tavallisia asioita kuin olleen voi. Toisella ihmisellä on verisuonitauti tai vaikka joku tämmöinen krooninen fyysinen juttu, ja toisella on sitten tikoireet. Sillä se menee. Astma. Ja toisella on taureetta. Ei. Mä ajattelen tolleen aina. Se hirveän paljon niin kuin tekee asiat suoremmaksi. Ja niinhän ne onkin. Ja tavallaan niin kuin allergiat ja astma molemmat myöskin sellaisia, että ne ei ole mitenkään aiheutettuja. Ne vaan tulee joillekin. Ja ne on. Ja eikä se ole kenenkään niin kuin mitään vikaa tai kenenkään ansio. Tai... Se on asia, joka on. Ja sitten niin kuin katsotaan, että no miten sen kanssa sitten pärjätään. Kohdellaan toisiamme kunnioittavasti ja muistetaan empatia juuri näin. Mistä Samulin löytää? Samuli striimailee tälle kanavalle joka torstai. Keskustelu.wilfeel.fi-foorumilla Samuli on tosi aktiivinen myös.